Kuvio 45, tien varressa, rajalla, T2 taimikkoa. Kuvion 55 taimikkoa, tien varressa. Kuvion 50, noin 7-vuotiasta, T2 taimikkoa, osin T1. Kuvio 50.1, T1 taimikkoa ja taimikolla säästöpuuryhmä ja taimikko jatkuu. Kuvio 51, varttunutta kasvatusmetsää. Muutamia järeitä mäntyjä ja alempana nuorempaa. Vanha siemenpuu. Kuvio 54 ojien välissä turvemaalla. Varttunutta kasvatusmehtää kuusta mukana. Ja edelleen kuvio 54 huonommalla kohdallaan. Rajan tuntumassa. Ojien välissä oli parempi ja lehevämpi. Kuvion 51 keskellä ojaa ja sen varressa järeämpää. Ja tien varressa pienempää. Kulmapyykki kuviolla 51 ja tien vartta. Kuvioa 53 rajalla. Oja tieltä. Kuviolla 53. Kuvio on 52. Kuusi mänty sekametsää. Nuorta kasvatusmetsää. Kuvioa 52, nuorta kasvatusmetsää tien varressa. Muutamia yksittäisiä siemenpuita jäänyt. Iso kuvio 48. Ja läpi menee ajoura. Varttunutta kasvatusmetsää. Kuvio 48. Kuvio 48 iso, 5,6 hehtaarin kuvio. MT-pohjaa. Välipyykkikivi kuviolla 49. Naapurilla taimikko vieressä. Varttunutta kasvatusmetsää kuvio 49. Kuvio 49 korkeammalla kohdallaan. Harvennettua ajourat näkyvissä. Kuvio 44. Kuusikkoa. Nuorta kasvatusmetsää. Kuvio 43,2. Muokkaamaton uudistusala taimettumassa.
kuusta, mäntyä ja koivua. Täydennystarve, jos havupuuta yrittää. Kulmapyykki, kuviolla 43,2. Kuviolla 43, rajalinja. Ja taimikko 43,2. Kuviolla 43. Puolivälissä päätyrajaa. Kuvio 49,1. Männyn taimikkoa luontaisesti syntynyt. Myös kuusta. Muokkaamaton alue. Kulmapyykki 194, kuviolla 43 ja päätyrajan suuntaan ja pitkän rajan suuntaan. Kuvio 42, nuorta tiheää kasvatusmetsää. Rajalle tuleva oja, kuviolla 42. Kuvio 48,1, varttunutta kasvatusmetsää. Kuvio 47, noin 5-vuotiasta, 6 mäntytaimikkoa. Kuvio 48, taimikko kuvion takana. Varttunutta kasvatusmetsä. Kuvioa 46, taimikkokuvion ja tien välissä. Kuvio 46, tien varressa. Epätasainen kuvio. Nuorta kasvatusmetsää, osin jopa taimikkoa.